Hyvää päivää kaikille, meillä on Jelpe kuten aina, ja se olisi taas Aisakin aika. Viimeksi pelattiin Kaneilla ja normalilla, ja delattiin sille Mother Secret Bossille. Musta tuntuu, että tää on se, missä se nurkattaa sitten. Se kirjaimet ainakin täsmää. Mutta. Erittäis muodas kanssa Bethanilla koittaa saada aikaa shaisee. Tätä ei varmaan tarvi hardilla edes vetää. Mennäänkö me uudestaan sitä koittamaan vai mikä helvetin homma? Haluaisin tuon Winstreakinkin resettaa. Täällä challengeissa nyt ei ole paljon vaihtoehtoja muuta kuin tää Bloody Mary, mutta tää oli aika vittumainen. Me koitettiin vasta vähän aikaa sitten. Mitä siellä oli custom challenges? Okei. Nää on varmaan jotain ihmisten oma tekemiä tai tällaista. Interesting. Meillä on Dailyssä olisi Edeni. Eden näköjään Nyrani tulee ihan 20 minuutin päästä. Joo. No katsotaan, edetään normal random, kenen noppa kolahtaa. Samson, selvä. Mä en varmaan nyt ala vetää sitä, täällä on mukaan hiukset, sitä uutta reittiä. Tai en sitä mother fightia ainakaan lähde koittaa, kun koitettiin sitä viimeeksi. Jos me nyt koitettaisiin tehdä sellainen, että me mennään vaan sitä alakautta, sitä esimerkiksi downpouri tai muussa olemme niin pitkällä kuin pääsee ilman sitä avaimenpalasia, mitä tapahtuu. Mitäs me mennään pelkästään downpouriin? Mitäs me mennään maineihin ollenkaan? Ja kun mulla on näin paljon kyssäret, mitä tapahtuu niistä, niin mä haluan testata niitäkin joku päivä. Warppi on warppi. Jos me nyt saatais jostain Gulppi, niin olisi hyvä. Tästä ei näköjään tule mitään unlockia, kun saa tolle. Gulppi pitäisi vetää 5 kertaa, niin sitten saadaan se marblet auki ja siinä samalla uusi challenge. Noin. On tarvii pommin, meillä sellaista ei ole. Kaupat on normaalit, koska pelataan normaalilla. Katso, jos me jostain löytäisi gulppilleri, helpoin tapa varmaan se olisi saada se marblit auki. Jos me löydetään placebo ja sitten se gulppi, niin pystytään sillä vaan niinku blankkardittaa periaatteessa pilleriä. Noin. Täällä on meidän bossi, mutta itemroomissa ei ole vielä käyty. Devil on hyvä boosti damagee. Samson saa kyllä damagee muutenkin, jos ottaa lämää vastaan. Siellä. Apua. Siellä olisi pommeja, mutta mä tarvitsen taas pommeja, että mä saan ne pommit. Pelibutton antaa mulle jonkun trinketin, plus mä pystyn kantaa 2 niitä. Charge friends. Kun ei oo kavereita, toikin tarvii nehäs tällainen temppu. Täällä on kuitenkin 2 pommia siitä. Sitten me voidaan täältä. Tossakin on tintinrokki. Mehän tosta ja tuplata meidän pommit taas. Tuo toi. Meillä on tossa tollanen. Tarvin avaimen siihen. No. Hyvä sieltä tuli avain, koska mä just tajusin, että jos me halutaan mennä downpouriin, niin tarvitaan lisää avaimia. Puhutaan sut. Good shit. Kaupasta me saadaan tollanen, jos me halutaan. Nää on alaspäin. Meidän bossimme on Dingle. Onhan kunnon dingus pingus. Judith, Bethillä pitäisi saada kanssa se Greedieri ja kaikki unlockit tehtyä, mutta en olisi kiva saada nauhalle, mutta en nyt halua joka videon spämmi pelkkää Miksi mä sanon sitä Judithiksi? Mistä vitusta mä kaivan sen? Bethany. Yhdistää sen Juudakseen jotenkin. Ai. Sitten saatiin vähän damage-appia, kiitos. Onks meillä täällä esim. Jotain, ai säätänä. Jotain reittiä niinku täällä niinku yläpuolella, että niinku voiko sieltä saada jotain unlockkeja, kun en tiedä. Dingley's fucking dead man.
squeeze. Nice, tears up. Ok. Mennäs tänne. Mitäs me mennään vaan downpouria alaspäin niinku loputtomasti? Mitä sieltä tulee vastaan? Saanko me sieltä jotain uusia unlockkeja? Mitäs me mennään vaan mineihin? Ja sieltä sitten alaspäin. Kysymyksiä on. Vähän mulla on drossissa selvä. Mennään sitten drossi alaspäin. Mitä täältä drossista saa auki? Nousu! Mä olin rangea. Miksi tää range on näin shit? Onks Samsung aina range ollut näin pieni? En muista. Au. Se damage. Niin iso kasa paskaa. Ei. Antaa aarteita. Muun heittäis meidät Secret Roomin avainta jo tonne, muutenkin avaimen ehkä käyttäisin mieluummin tonne item roomiin. Täällä virtaa vesi aika kovaa, perkele. Tätä ei downpourissa olekaan. Jokin normi vihollisia tulee nyt. Aika hyvä, osaan tapella nyt vastaan. Enääkin liukuu alas, selvä. Lähdetään muualle. Nyt mulla olisi avain. Ei kun oli mun koko ajan avain, mutta mä en voi käyttää sitä. Kaupasta jos olisi tietenkin placebo, niin sieltähän sen saisi. Tietysti taas jotain myrkkypersettä. Onks tää Pat Penny? No. Headless man vai sitten mysteerimies? Tää on mysteeri, katsotaan mikä se on. Mongo baby. Okei. Okay. Onks familiaria? Otetaan nyt toi, kun meillä on familiari. Kuitenkin mukana. Opataan se meidän muun itses kanssa, se oli täällä. Death ja Tower, selvä. Sut. Oh shit, keeperi. Eiku, greedy. Noin. Olisin toivonut Steam Salea, mutta ei voi mitään, mutta saatiin ainakin toinen avain. Tässä itse asiassa, näin mä tuohon laivut mun vikapommii tonne. Niin mä olin näin. Restocki, on ok, otetaan se. Otetaan ton. Se vaan nousee ylöspäin, joo. Otetaan toi devil mukaan ja vastapäin. Mä en koskaan päässyt drossis bossiin. Wormwood, okei. Okay. Tätä vastaan mä oon kyllä tapello. Otti se nimen drossi auki, just kun me tapettiin tämä. Tässä on vika bossi, mikä me puuttu sieltä downpourista. Ei tunnu kauhean vaikealta, mutta mun mielestä nyt se alkaa tekee meemejä. Syöksyy, tulee paskaa niskaa. OP up. Devil deali. Gimpiä sukku. Otetaan toi. On kyllä gimpiäkin tosta noin. Tuhotaan sut. Tuli vähän hämäkäks. Alaspäin. Joo. Mikä tässä muu auto? Mennään alaspäin. Meillä nyt on kauppa, missä on Neverending Stories, joten me voidaan niitä hyödyntää aika helposti hyvin. Jos jostain löytyisi vaan Gulp Piller. Okei, tosta pystyisi taas menee sinne ihme maailmaan. Mä en tiedä, miten se onnistuu täällä näin, mutta... Nähdään. Pilli. Taas toi. Tää oli oikeastaan helvetin hyvä vaihtoehtokin. Mega Tears. Taas vurppi, niinku. Tulispa se fucking gulppi. One shottaa nämä.
Ankarit petrified poop. Toi voisi olla hyvä, jos löytyy sellainen iso shaisha. Me tarvitaan taas avaimia tänne kauppaan. Tässä kaupasta varmaan ostaa niitä avaimia kanssa. Puhelia. Saa nekin hoidettua. No siinä on avain, kiitos. Eräs kaupassa, jos siellä on avain, niin ostetaan niitä, koska me saadaan niitä sitten kanssa huolella ostettua. Tuossa olisi toi pilleripaketti. Sieltä voisi tulla se kulppi ja täällä tietenkään ei ole avainta nytte. Tää on hyvä, otetaan se. Andras box. Testataan mitä se tekee. Antaa meille lisää avaimia. Jos. Ton tosta vielä, näin. Kyllä. Tää on täällä. Peili, okei. Okay. Tästä me päästäis tonne. Haluanko mä nyt koittaa sitä uudestaan vai miksi mä vaan? Tää on nyt testiruni, mä en tiedä yhtään, että miten nää tulee toimimaan. Okei, samat bossit kuin Downpourissa. Mitäs mä menen tästä nyt alaspäin? Normisti mä oon hypännyt maineihin. Eiku, okei, toi muuten toi luukku. Se varmaan heittää mut pois täältä ja mä menen takaisin niinku sinne normireitille, eikö niin? Koska toi luukku näyttää, että mä voin mennä alaspäin, mutta... Eikö se ollut sellainen kaivon kansi viimeksi? Fuck. Haluanko mä testata, jos mä joudunkin sinne ihme toiseen reittiin? Mä pääsen kyllä sieltä varmaan maineihin takaisin. Katsotaan mitä tapahtuu. Meneekö mä nyt vaan drossiin taas uudestaan? Okei, ei. Näin mä vähän ajattelinkin, kun mä näin sen ihme jutun. Eli me ollaan taas normi keiveissä. Katsotaan, jos me päästään jostain sitten maineihin takaisin. Okei, toi oli uusi pilleri. Eli ne kestää vaan pari rundia, sitten pitää mennä oikeesti sen maineihin, selvä. No nyt ainakin mä tiedän, se on tullut testattua. Eli me pitää täältä hypätä sitten sinne. Tai muusoleumiin. Rakkuja, avaimia, kolikoita, hyvää. Tohota sut. Lisää arkkuja. Missä meidän itemruumi on? Pilleri, oletko sinä gulp? Eikö tää antaa Walking on Sunshine? Jos löytyis arkari, niin toi on ihan ok. Noin. Kuolehan nyt. Sähkö vähän auttaa kyllä. Varsinkin tuo yksi pyöri ympäri, ämpäri. Kuole, kiitos. Kauppaa meillä nyt ei ole rahaa. Kuolee. Mä oon katsoa, onko siellä se plaa. No ei pakku kriidi taas. Ja me tapettiin sut jo kerran. Tapetaan uudestaan. Se nyt on tässä Steam Sale. No ei vieläkään. Niin sydän though. Jos. Sitten, mitäs täällä on? Otuksia. Siellä on meidän itemi. Ja se on... uusi. More eyes. Okei, mä ammun vaan randomisti joka suuntaan. Tämä on kuin Bloodborne itemi. Brandus eyes. En mä tarvitse tuota Isaacin tai Little Heartti mikä onkaan, koska mulla on vain yksi sydän jäljellä. Liberty-käpä. Otetaan nyt uusi itemi pois listalta, jos ei muuta. Ja meillä on
Sulla on uusi modeli, tai tää ulkonäkö kanssa. Tää tuli taas tollain... Okei, se lähti pois. Se oli Little Horni. Tuleeko teille nyt taas se? Apua! Noin. Ei saatu Devil Dealin, mutta rangi up. Sitten mennään tänne. Mitäs mulla nyt ei ollut pommeja, siksi mulla on fucked. Naapurit aloittaa taas riitelyn. Ei riitelyn, mutta naapurin kakarat aloittaa huutelun. Meemeilyn. Okei, Mines 2. Me ei voida saada niitä avaimen osia, mutta katsotaan mihin tämä route menee, koska... Vähittääks tää avaimet sinne normi tota... Umbiin sitten jossain vaiheessa. Viimeksi päästiin sinne korpseen. Meillä oli ne, se avain. Ei avain kuin... Mikä sen nimi on? Puukko. Knife. Ja noin räjähtää tollaseen ihmeen liekkikuvio. Liekkipipo. Vilskele tonne ja... Vaikka ne ei olisi luurankoja. Tykkään sanoa nyt vilskenä todeksi, kun tulee mieleen ne Dark Souls-viholliset. Naapuruskolikko, onko se? Ei ollut. Mietin, onko se ollut sellai... Sticky. Tossa on toi batteri-itemi. Noin alennuksessa otetaan ne. On, ei oo enää alennuksessa näköjään. Mennään mitään. Bombs. Jossain täällä pitäisi olla itemi. Te taas teette tän liekkikuvionne. Ärsyttävää. Tinted shit. Championikin. Kuole. Noin. Small rock. Ei tietenkään. Ossi tuolla, se on varmasti täällä. Mä tää ulkonäkö on fucking foul, niinku... Mitä silloin tuossa tapahtuu, mitä jos katsotaan suoraan eteenpäin. Ei normaali, mut sitten näkyy silmiä joka suunnassa. Grantos onks. Totta jos mä tässä joku päivä striimaisinkin, en varmaan repentää se, mutta testaisin miten toi PS Vitosen striimaaminen onnistuu. Jos ihmisiä kiinnostaa, saa nähdä. Mulla nyt on pieni kokeilujakso töissä nyt tossa noin. Mä aloitan... Teen työsopparia, mulla on nyt tässä tota... Tänään on keskiviikon video, niin mulla on tänään, torstai ja perjantai, niin töitä. Saa nähdä sitten. Reapshotsit on ihan ok. Ne mä en pääse. Näs bossi, onks tää nyt taas tota... Sillä meemifaitti, se wave-jumala. Oh, okei. Okay. Red Gideon. Jos mä niinku jotenkin räjäyttää sut? Apua, suck! Tuntuu niin oudolta bossilta, että se vaan loppuu sit siihen, kun tää wave on done. Pystyykö tätä niinku jotenkin posauttaa sitten? Au. Tattuu. Miten sä osuit mua? Tulee suck power! Tää tuli gimbi revenua. Ai se on räjähtää, että kudit tulee tyhmästi vielä. Shit. Au. Se vaan menee down. Joku pystyy tönimään sitä. Pystyisikö mä tässä räjäyttää se jotenkin?
En tiedä. Tää on speedballi. Mulla ei ole pommeja, niin mä en pysty oikein posauttaa. Mites tää liekki? Ei mitään. Selvä. Nyt on mysteerimiehiä. Mä en tiedä mitä nää on. Tää nyt toi ekana. Sulfur. Tää on toi. Sulfur, temporary demon formaa. Mitä sillä luki? Sitten mennään tänne. Au. Mennään kaikki HP, perkele. Tää on sitä pommea. Mitäs mä nyt tuhon sut? Ei mitään, selvä. Mennään alas. Saadaan tästä HP-oppi suoraan sitten kanssa. Portaalimies. Ja siellä ei ollut mitään. Sää portaaleja. Onko se nyt samoja portaaleja, mitä silloin aikaisemmin? Että niiden ulkonäkö on vaan muuttunut vai? Mikä homma? No toi vihollinenkin hävisi, kun mä menin tuon teleporttiin. Mä nyt en tiedä, miten se toimii. Ahaa, tää on putslehuone. Missing posteri ja sydän. Tuun lostina takaisin, jos mä menin tonne. Ja pidän nämä. Confusing as shit. Itemi. Pari uutta itemiä ainakin saatu pois listalta, jos ei muuta unlockkeja saada. Ton mä oon saanut jo kerran, mä en sitä tarvi. Miten mun pitäis päästä tänne näin? Tekeeks nää jonkun vitun epic? Okei, okay, joo. Guarius. Näin. Mitä vittua? Sä oot uusi. Homing man. Ja kiva. Ei nyt tinted rockejakaan. Kauppa, missään sellainenkin on täällä. Mitä vittuja te olette? Ja nyt tulee aivot tuolta persestä. Ne tulee myös ylös. Ulos sieltä. Mä nousu siihen. Se on ninja. Oi. Okei. Gulp. Ei, tiedä on shit. Tärkein portaali. Ei oikein mitään kivaa täällä. Joku ekstra avaimen voisin ottaa. Sitten otan tuon säkin. Noin. Jep, jep, jep. Mennään bossiin. Käytetään tätä meidän ihmeen. Mikä tänne oli? Sulfur? Shit. Sulfuri. Bossissa meillä on kyllä pommeja sen verran, että voidaan ehkä noinkin tuhota. Apua teki ammutte mua. Ai. Paskapäät. Siren, okei. Okay. Tää me tuhottiin jo viimekski. Okei, okay. Saanko me täällä brimstone vai? Okei, okay, mulla on siis brimstone hetken aikaa tässä vitun floorissa, niinkö? Jep, okei. Okay. Lataus jalka on vitun lyhidas. Interesting. Ja fiin pill. Pillerimme on orfi. Tää kaikki muut paitsi ne. Tän pystyy räjäyttämään jos haluaa. Sit saa achievementin. Tehtiin se viime videossa, mä nyt mulle pommeja tehäkseni sytä, joten mennään vaan alaspäin. Mausoleum 2. Eli toi on tavallaan brimstone mulle selvä. Interesting. Mä sun tuon vitu piikkikiveen, epic.
On tässä jotain ihmissankareita. Viimeksi meillä tuli täällä Maam, ihan perus Maam-fightti. Tai no ei ihan perus, siinä on Brimstone ja kaikkea, mutta... Kiinnostaa vähän tietää, että onko se sama, koska silloin viimeksi tota toi... meillä oli ne biisit kuitenkin. Apua, miten tämä toimii? What the fuck? Siinä on. Olispa pommi. Siinä olisi pommi, mutta pitäisi käyttää avain. Hopp. Otas. Hii! Ei mitään, selvä. King shit! You're back with vengeance. No. No mä kestää kans niinku viikon. On hyvä. Sugubus. VP. En tiedä mikä tää mysteeri tää me otetaan. Se scatter bomb, selvä. Au, mä kuolen tänne. Pääsis normaalilla peli läpi. Win streak, miinus 15. Apua. Skeleton key. Tämä on kauppa. Mitä te ootte? Te näytetään Brimstoneukoilta, joten en halua leikkiä teidän kanssa sen enempää. Batteri, pilleri. Otetaan nyt tosta tommonen heti alkuun. Noin, lisää vaan. Tota mä en saakka enää. Pikku pilleri. Ja niin meillä on kanssa yksi, pitää löytää se... One that makes you larger, niin... kanssa niinku... oliko se 5 kertaa vai mikä se oli? Sekin pitäisi tehdä. Shit. Okei. Okay. Taas näitä vitun ihme paskapäitä. Meillä on Maam, selvä, taas. Huomataan sitä meidän devili. Mä olin nyt sitten takia tää sarja tultiin paskaa, what the fuck? Näin. Tää on polaroidi. Ota syt. Toi on Wumbi. Okei, mun tässä on taas paskaa, koska mä en pääse niinku tonne. Mä otan mitään mä kuulen muuten. Ja nyt se hävisi se yksi ovi. Eiku se on tossa. Ah, tää on boss rush. Miks mä pääsen boss rushiin? Onks tää joku eri boss rush? Toi on joku sitemi. On vähän confused. 20 minuuttia on mennyt jo. Nyt pääsin boss rushiin. Tää on uusi temi, kokeilla sitä. Tässä on uusi musiikki. Varmaan kuolen tänne näin. Vedetään sitä meidän Brimstone helvetti kanssa käyttöön. Tää charge time on vaan niin saatanan iso. Deathi nyt helvettiin täältä. Älä tule päin! Heponen. Kimpi ei taas deliveraa ollenkaan. Auntti. Tittuu tää kestää tää charge. Kattokas mitä toi tekee toi... Auntti. Ei se on teet hyvä. Okei, siellä on Forsaken. No niin, pää auki.
Sukkuus vaan tuhosta. Lilhorni. Tossa on uusi efekti kans tossa ihme sydemis. Ei, se on bloatti, fuck. Hyvä, se meni fieriin. On tuhottu se noin. Niin lähti sekin. Tossa on Rottenhartti, mitä se tekee? Uus. Unlockasin sen viimeksi. Aloittaako se vaan poisoniin, kun mä kuolen? Niin kun tekee sellasen, tai jos mä menetän ton sydämen NS. Vittu, kun tää kestää tää charge. Onks mulla tierejä lisää? Kuka se toinen on? Ei, se on adversari! Shit! Ei! En kerennyt mitenkään tossa. Fuck! Näin liian myöhään. Ei voi mitään. Semmonen keissi. Päästiin Boss Rossi. Mä en tiedä, onks toi joku uusi. Vai olisiko toi ollut ihan turhaa, mutta sen takia halusin koittaa, koska me päästiin sinne silti, vaikka ei ollut 20 minuuttia vielä mennyt. Joten ei voi tietää. Vaikutti ainakin aika samalta, mutta uusi musiikki ja ihme se, että pääsin sinne sisään, mutta joo. Eipä mulla muuta, kiitos kun katsoitte. Jättäkää kommentteja, koska nyt tässä tämän videon jälkeen tulee taas seuraava video vasta lauantaina, niin mä saan nähtyä niitä kommentteja ja suunniteltua sen mukaan, mitä te haluatte nähdä. Joten mitä tehdään ensi videossa? Pelataanko me Bethanilla vai koitetaanko me piestä sitä Motheria vai mennäänkö me jotain muuta tekemään vai what the fuck? Jes, ei mulla muuta, kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla, se on morjens.